olin juuri pääsemässä Spider-Mania läpi, kun yhtäkkiä mä ilmestyin tähän. Mut hei, onneksi et ollut suihkussa. Mulla jäi pörikysken. Nyt solitaan. Au! Ahaa, sain sut. Mutta onneksi iskellä kamerakamma. Vieläkin teleportteilis mua minne sattuu, kun mulla on peli kesken. En se ollut minä. Se oli avaruuskanan. Mistä sä oikein höpötät? Mä näytän sulle.